Meidän perheemme muutti noin 5 vuotta sitten tuonne ihanaan Lainaan rantaan, jossa me heti ihastuimmekin siihen koko taloyhtiön mukavaan ilmapiiriin ja yhteisöllisyyteen. Silloin 5 vuotta sitten siellä oli yksi tällainen majoittajaosakas, joka loi jonkunlaista silloinkin jo hiukan säröä siihen yhteisöllisyyteen. Mutta viime syksynä me havaittiin ja herättiin siihen, että meillä taloyhtiössä oli jo 3 tällaista majoittajahuoneistoa, jotka muutti koko yhteisöllisyyden luonteen. Huomattiin, että yhdessä tähän asiaan on nyt jotenkin puututtava. Olin tullut valituksi hallituksen puheenjohtajaksi, tosin rakentamaan voimakkaasti sitä olemassa olevaa yhteisöllisyyttä, joka siellä on, mutta joudummekin sitten puuttumaan tällaisiin isompiinkin ongelmiin. Ja ongelmat, jotka syntyivät juuri siitä, että siinä meidän 28 huoneiston pikku ihanassa taloyhtiössä olikin sitten jo 3 hotellihuonetta. Me taloyhtiön hallituksessa ollaan tosi yhdessä ja yksissä tuumin tätä asiaa sitten lähteneet ratkomaan, kun havahduimme siihen, että meille se tehtävä kuuluu ihan asunto-osakeyhtiölainkin perusteella, huolellisuusperiaate ja vastuu koko taloyhtiön asukkaiden hyvinvoinnista kuuluu meille. Sitä varten me siellä hallituksessa olemme. Mutta kyllä yllätyksenä tuli se, että jäimme sitten taloyhtiönä varsin yksin. Siis apua olisin kaivannut enemmän myöskin puheenjohtajana isännöitsijältä, kiinteistöliitolta, paikalliselta kiinteistöliitolta, joille maksamme tietyistä palveluista. Mutta kyllä me päätimme sitten hyvin aktiivisesti itse tässä edetä ja saimme oikein hyvää apua onneksi Rovaniemen kaupungin rakennusvalvonnalta, joiden kanssa meillä on ollut hyvä yhteistyö ja yhteydenpito koko ajan. No, me saimme ehkä liian kauankin odottaa niitä kaupungin lyhytvuokrausohjeita, mutta kun ne tuli, niin ne kyllä auttoivat meitä taloyhtiönä etenemään tosi nopeasti, että kun ne siellä viime vuoden loppupuolella vuonna 2023 tulivat, niin meillä oli jo sitten nämä 3 hotellihuonetta saatu lopettaa toimintansa alkukevään aikana. Mutta minä ymmärrän oikein hyvin, jos jossakin taloyhtiöissä hallituksissa on vaikea edetä tässä, koska kyllä tässä edelleenkin on sellaista hiukan epätietoisuutta ja varmaankin semmoista pelokkuutta, naapurustosopua ja osakkeenomistajien sopua halutaan pitää yllä, joka tietysti on tärkeäkin. Mutta kyllä tällä hetkellä nyt taloyhtiön hallituksen puheenjohtajana, kun tätä ajattelen ja tulevaa talvea, niin toivoisin todella, että tähän koko asiaan puututtaisiin enemmänkin vielä niin kuin kaupungin ja ammattilaisten taholta. Tämä ei pelkästään taloyhtiöiden niin kuin toimenpiteenä ratkea millään. Meillä on kaupungissa, erityisesti ydinkeskustan alueella, valtava määrä näitä huoneistoja, jotka ovat jatkuvassa majoituskäytössä, ja se estää tietysti uusia rovaniemeläisiä löytämästä kotia, mutta se tekee meidän kodeista ihan toisen tyyppisiä, joihin niin kuin meidänkin perhe halusi tietysti ihan kodinomaisen, viihtyisän asuinympäristön ja turvallisen sellaisen, että tähän vaikuttaa kaikilta osin tällaiseen paitsi ilmapiiriin, viihtyisyyteen, hyvinvointiin, mutta myöskin turvallisuuteen, että kyllä olen kuullut ihan liian monta tarinaa siitä, miten turvattomuutta tällainen asia luo. Mutta toisin sanoen mä kyllä toivon, että taloyhtiöt, niin kuin me olemme tässä nyt toisemme löytäneet viime talven aikana, me autamme kaupungin rakennusvalvontaa, me autamme myöskin isännöitsijöitä ehkä löytää tähän niin kuin vielä semmoista yhdenmukaista otetta lähteä asiaa ratkaisemaan. Tämä suuri ongelma, joka nyt aiheuttaa ihan turhaa närää niin kuin elinkeinon ja asukkaiden välillä,
asia, joka pitäisi olla hyvinkin niin kuin sopusoinnussa keskenään, jotta matkailijatkin kokevat, niin kuin, saavat semmoisen laadukkaan matkakokemuksen tänne meidän kotikaupunkiin, niin meidän pitäisi pystyä tämä kyllä yhdessä ratkaisemaan. Ja näin mä viime kädessä ja viimeiseen asti jaksan uskoa, vaikka se usko on välissä ollut koetuksella, koska niin voimakasta ja jopa osin aggressiivista on tällaisten majoittajaosakkaiden toiminta taloyhtiöissä ja täällä yhteisössä, että jonkun verran joutuu aina itsekin pysähtymään, että mihin perustuu se toiminta, jossa ei kunnioiteta yhteisön ylläpitävää yhteistä säännöstöä, niin kuin taloyhtiöissä on asunto-osakeyhtiön mukainen yhtiöjärjestys, jossa on sovittu, että mihin niitä huoneistoja käytetään, niin kuin kaupungissa on sovittu, että matkailuelinkeino hoitaa matkailijat kaupallisesti ja niin edelleen. Kaikilla tämä meidän yhteisö perustuu, sen toiminta perustuu siihen, että meillä on tiettyjä toimintasäännöstöjä ja niitä kaikki kunnioittavat. Ja nyt tämä tämmöinen kunnioitus on vähemmälle jäänyt tässä kohdin. Taloyhtiön hallituksen puheenjohtajana on helppo silloin toimia, kun taloyhtiön hallitus on yhtenäinen ja haluavat ratkaista asian. Mutta jos siellä taloyhtiön hallituksessa on erilaisia intressejä, jotka haluavat jopa estää asioihin puuttumisen, niin silloin on jo vaikeampi. Mulla onneksi on ollut takanani hyvin yhtenäinen ja yksimielinen hallitus. Kun olen yrittänyt löytää rovaniemeläisiä asukkaita, jotka on kokenut näitä ongelmia tällaisen majoitustoiminnan takia, niin on ollut aika vaikea löytää ihmisiä, jotka olisi valmiita esiintymään omilla kasvoillaan. Mitä he pelkäävät, jotka haluavat esiintyä anonyymisti tässä asiassa? Eihän näin pitäisi olla, että tämän päivän Suomessa ihmiset pelkäävät tuoda omia näkemyksiään esiin, että he pelkäävät sitä, että he kertovat heidän kodeissaan ei ole nyt hyvä olla ja että sen aiheuttaa, mikä sen aiheuttaa, eli toisten osakkaiden toimenpiteet, että näin ei pitäisi olla ja varmaan tämä on meitä nyt liimannut yhteen meitä taloyhtiöitä, että me olemme sitten tässä asiassa halunneet edetä ja tuoda näitä tosi kokemuksia, ihmisten kokemuksia esille. Se on tärkeää niin kaupungin kuin myöskin elinkeinon kuunnella, mutta erityisesti mä toivon, että näitä kuuntelee ne majoittajaosakkaat, jotka tällä hetkellä lainvastaista majoitustoimintaa taloyhtiöissä tekevät. Taloyhtiön hallituksen puheenjohtajana koin, että en saanut riittävästi apua en isännöitsijöiltä enkä Kiinteistöliitolta. Kiinteistöliitolta erityisesti toivoisi, koska olemme taloyhtiönä, kaikki taloyhtiöt on lähtökohtaisesti Kiinteistöliiton asiakkaita ja jäseniä, että tähän ongelmaan olisi heidän toimestaan alettu kokoamaan sellaista yhteisvoimaa ja löytämään ratkaisua. Mutta näin ei käynyt. Että me ymmärrämme sitä taustaa vasten, että heidän suurin jäsen ja asiakas on vuokranantajat, jotka taas ovat asuntosijoittajien suurin ryhmä. Että he ihan selkeästi ajavat suurimman jäsenensä intressejä enemmän kuin meidän taloyhtiöiden, jotka edustaa asukkaita, siis niitä vakioasukkaita, jotka kodikseen hankkivat asunto-osakkeen. Ja tähän toivoisi muutosta. Meidän hallituksessa käytiin paljon keskustelua siitä, mistä me saadaan lisää apua tähän. Tässä yhteydessä aina muistan kiittää Rovaniemen kaupungin rakennusvalvontaa, jonne soittamalla sai aina apua seuraavaan. Se lyhytvuokrausohjehan on semmoinen prosessi, jossa edetään tietyin askelin ja siinä eri vaiheissansa on tärkeää
toimia oikealla tavalla kaikkia osapuolia kohtaan, niin myöskin niitä majoittajaosakkaita kohtaan. Ja nyt tässä kohdassa myöskin on hyvä niin kuin nähdä se, että me taloyhtiössähän me ollaan kaikki samassa asemassa sillä tavalla, että meillä on vain hallintaoikeus niihin osakkeisiin, asuntoihimme, huoneistoihimme. Me emme kukaan omista sitä. Että sillä tavalla meillä ei ole sellaista yksityisomistusoikeudellista niin kuin päätäntävaltaa siitä, mitä siellä meidän huoneistossa voi tehdä. Ja tätä ehkä eivät ole kaikki ihan oivaltaneet tai ymmärtäneet, mitä se huoneiston hallinta tuollaisessa asunto-osakeyhtiössä on. Ja tässä kohden niin kuin isännöitsijät ovat tietysti ammattilaisia ja ovat tuoneet sitä osaamistaan hyvin mukaan, mutta sitten tämä jatkuva ammattimainen majoitustoiminta on selkeästi ollut myöskin isännöitsijöille sellainen uusi asia ja opeteltava asia. Ja kuten tuossa aikaisemmin sanoin, niin kyllä koin, että tähän prosessiin, koko ongelman hallintaan olisi toivonut enemmän ammattimaista apua isännöitsijöiltä, jotka lähtökohtaisesti heidän tehtävä on auttaa taloyhtiöitä hoitamaan sen taloyhtiön parasta intressiä ja parasta ratkaisua ihan sen asunto-osakeyhtiön hengen mukaisesti. Ja nyt näissä taloyhtiötapaamisissa me ollaan kyllä huoltamme on lisännyt ne tarinat, että tällaista ammattiapua ei ole kaikki saaneet isännöitsijöiltä. Ja me olemme tulkinneet sitä kyllä juuri tällaisena niin kuin, että tämä asia on niin uusi ongelma, että on ehkä tämmöistä kouluttautumispuutetta isännöitsijöissä tähän asiaan. Toivottavasti se ei ole asenneongelma, siis ettei haluttaisi asiaa ratkaissa. Mä toivon henkilökohtaisesti, että tästä ei olisi kysymys, vaikka sekin kieltämättä mielessä on käynyt.